Nyt on tää meidän lonkeron maisteluvideo sitten tässä alkamassa, niin testataan monta meillä on. 6 erilaista lonkeroa, ananasta siis kaikki. Annetaan arvosanat 0–10, maistellaan jokkasta pikkisen ja pitää vähän taukoa ja sitten maistellaan seuraava ja niin edelleen niin edelleen. Let's go. Eka meillä on, mikä se on? Mikä se on nimeltä? Carlenskin Long Drink Pineapple. No niin. Eli Lidli. Vähän jännittää. Hyvä. Oho. Vähän enemmän. Sitä haistellaan sinne. Haistele. Joo. Arvonnuttanut te. Ei, on tää aika kello. Okei. Laimea. Ei oo semmonen vahva ananas. Aika hedelmäinen. Ja kylmä. Jaa. Mut aika hyvää. Tähän minä sanoisin tähän. Otetaan vielä hörpyä. Kauheasti ei oo happoja. Mut maku on kyllä hyvä, semmonen tosi hedelmäinen. Ei oo pistävä. Ei oo pistävä. Me sanoo ehkä 9/10. Tää on minun maku aina ollut, niin on edelleen. Millä tän 9-. Noin. Ja Seuraava odotellessa sitten. No niin, seuraava. Eli makuananas. En oo koskaan eteen maistanut henkilökohtaisesti siihen. En. Ja vielä 4,5. Tää on 4,5 volttista. Muut on sinne toisen jotain 5,5. Kato. Sama väri melkein. Yllättäen keltaista ananas. Osi, no joo. Jos olisi musta, niin olisi vähän epäilyttävää. Okei, gin gin. Vähän. Se tulee kuin jännä sivumaku. Niin tulee. Semmonen sitruksen vähän niinku. Niin jo. Vähän semmonen. Siis kini. Joo. Ihan kuin niinku Silver Fry kiniä pistetty joukkoon vähän. Ja tää on vielä olevinaan niinku miedompaa. Ja kalleen merkistä. Kallein. Okei. Mutta ei missään nimessä huono. Jännä 8,5. Maistellaan vielä. Sinun pitää vielä miettiä. Ehkä. Ei niitä monttoa pysty kyllä juomaan. Ehkä 6/10. 6. 6. Otetaan 8,5. Se männö. No niin. Seuraava. Aika yleinen varmasti monessa taloudessa sitten tämmönen Coopin versio sitten tästä ananaslonkerosta. Joka on S-ryhmän oma. Olkaa hyvä.
Noniin. Chin unohtu. Aika saman värisiä on jokkari. Kyllä. Tää on kyllä hyvä. Mutta... Tää on just semmonen perushyvä, mutta näitäkään ei kovin montaa pysy minä. Niin aika makia. Tää on makeeta. Mutta näin amatöörimakunystyröillä niin ihan jees. Ootahan nyt. Ei kyllä Lidli voita. Ei voita. Minä annan tälle kanssa 8/10. Luulisin näin. Minä annan tällekin 8,5 niin kuin tuolla äskeisellä. Sama. Äskeisellä on sen verran kanssa hyvät, että siinä on yllättävä tuo oma sivumaku, mutta se oli tavallaan hyvä. Mutta tää on kyllä hyvä. Ananaslongero kuitenkin, niin se on hyvä, jos siis minä tykkään ananaslongerosta. Mutta voin tässä ottaa erilaisia. Tähän mennessä ei vielä ihan huonoja ole, mutta katsotaan kohta, onko tullut huonoja. Jaha. Keisari. Oot sä tämmöstä maistanut? En. Mekkä. No niin. Ihan kulkka, ihan imetty otteita, mutta... Hyvä maistella erilais. Nokian Panimolla on yleensä ollut hyviä, että... Tää on paljon. Okei. Chin. En oikein tiedä. Mitä kyllä niinku ananakselle silleen maista. Kyllä se vähän maistuu. No, väri on ananas ja... Joo. Hyvä makuinen on, mutta siis mut jotenkin on hirmu kevyt se itse ananaksen maku. Kyllä. Okei, nyt mie en osaa antaa tästäkään huonoa. Kyllä. Mutta 7. 7. No ehkä just se 7. 7,5. Noniin. Voisin juoda. Ei voi tätä juua, ei siitä ole kiinni. Mut silleen jotenkin tosi laimea se ananaksen maku. No, ananaksen maku on semmonen hyvin mieto. Muuten on hyvä, raikas. Kyllä. Ja hapokas. Hapokas tuo. Okei. Seuraava otetaan. Noniin. Sitten se varmaan Suomen kuuluisi. NNS. Harppala. Noniin. Tää näin niin oletetaan Suomen kuuluisi. Vois kuvitella. En ole tullut niin paljon juottu, että varmaan tarvitsisi sitä testiä tehdä, mutta tehdään nyt. Sama väri jatkuu, mutta... Sama väri jatkuu. Mutta... Tykkään ananaksen mausta, tässä on hyvä. On, mutta siinä on semmonen... jännä semmonen jälkimaku, semmonen...
näissä aikaisemmissa ne on ollut semmosia mehumaisia, niin tässä on semmonen... Joku, en tiedä mikä se on. Hiilapot on hyvä. Joku. En tiedä mikä maku tässä on, mutta joku. Ei ole todellakaan niin makkea jotenkin kuin alkupää, mutta... Joo, pitää mä puhua, että mä annan tälle 9. Joo. Tää on niinku meikäläiselle aika toimiva setti kuitenkin. Minä annan ehkä 8/10. Ehkä joisin ennemmin noita joittaa muita. Mutta siis perus hyvä terassilonkero tai vastaava, että menee. Ei oo siitä kiinni. Hyvinhän tuo maista. Perusvarma toimii aina, voin sanoa. Kyllä. Hyvä on. No niin, ja sitten viimeinen Alekokin long drinkki, pineapple. Sitten lähdetään liikkeelle. No niin. Tää on aika jotenkin mehu. Mulla tulee tässä semmonen niinku pistävä semmonen eläkimaku. Niin on. Hapot on hyvät, mutta niinku joku pistävä sivumaku on semmonen. Jotenkin vähän teennäinen. Ei ihan juotavaa, mutta ehdottomasti mennään tässä kategoriassa huonommaksi. Tällä mennään 6. 6/10. Edelleen ei juotava tuote, mutta Kyllä. Mutta ei paremmille muille. Minun mielestä. Mitä tässä nyt on käyty läpi näitä. jotenkin en tiedä. Sanoisin, että 5/10, että en jois, jos... No, Jos on varaa valita muuta, niin kyllä. ota joku muu. Kiitos. Tässäpä näistä. Katsotteko mä vielä ne pisteet kerran läpi tässä? No käy. Eli tämä oli eka Lidli. Tää sai meillä. Minä annan 9-, Jonna antoi 9. Sitten meillä oli seuraavana maku. Minä annan 8,5, Jonna antoi 6. Sitten meillä oli kuuppi. Minä annan 8,5, Jonna antoi 8. Sitten oli Nokian Panimon keisari. Minä annan 8,5, minä annan 7 ja Jonna antoi 7,5. Sitten Hartwall Areenas. Voi vittu. Katokka lakka humalassa. Tässä on tullut muutakin juttu tässä välillä, ei koko ajan kuvattu. Ei oo pelekkeä. Mut joo, Hartwall Ananas eikä Areenas, niin minä annan 9, Jonna antoi 8. Ja sitten tää viimeinen Alekuupan, tämä näin, niin sitten oli mulla 6, Jonnalla 5. Eli ihan kaikki on juotavia. Kaikki juotavia, mutta minulla hajoittaa. Itellä on suosikit näistä, niin ehdottomasti Hartwall ja Lidli on hyvänä toisena. Tulee semmonen oikein maukas. Lidli on tosi hyvä. Noniin, sepä siinä. Nyt me lähtee juomaan sitten muita tuotteita ja Niin, näitä me ei kuvata. Okei, moro. Heippa!